Iivo Niskanen, loppuun ja toinen päivä takana. Mikä fiilis? Ei mitään. Ensimmäinen päivä meni vähän heikommin, mutta nyt piti jopa ihan tankata tälle päivälle, että jaksaa hiihtää. Ihan lepposa lenkki oli. Miten tämän päivän kisa? Oliko siellä mitään ihmeellistä? Ihmeellisesti porukassa mentiin kotomaan. Porukassa mentiin hyvin hidasta vauhtia. Että. Hän on Jussi Salo. Pari kertaa yritin tuossa lopussa, oli niin kapea uraava, ettei oikein päässyt läpi sieltä. Ja viimeisessä kurvissa Mikko heitti meikäläisen oikealle kaistalle, niin tulikin riseen ja kuittas koko potiin. Ja ihan mielenkiintoinen, nopea keli ja tosi tiukka kisa, että hyvä, että säästyi voimia 80. Mitä innostuit lähteen tänne loppuun ja viikolla? Ei mitään, ihan nautiskelemaan vielä hiihtokilometreistä ja ekaa kertaa täällä, niin ihan mukava vielä hiihdellä, kun näin hyvät kelit, että ei ota hommaa liian vakavasti ja näytetään auringosta. Hyvä, kiitoksia.